juttelin mentalisti Poskiparran kanssa jälleen. Kerran siitä on tullut jotenkin sellainen tapa huijaamisesta ja taikuuden katsomisesta. Ja tässä on semmoinen tietyn näköinen ehkä jännite minun ja hänen maailmankuvansa välillä siinä mielessä, että häntä ärsyttävät sellaiset insinöörityyppiset ihmiset, jotka niin sanotusti tunkevat niiden ratkaisujensa kanssa asioihin, ja siellä monesti on semmoinen ajatus, että he on kaikki tietäviä ja sitten niiden ratkaisut ei välttämättä ole oikeita. Ja itse taas on sitten korostanut just sitä, että mä haluan aina tietää, miten joku temppu toimii ja arvailla, että miten se toimii ja muuta. Ja osa vähän reagoikin tähän keskusteluun sillä lailla, että eikö sitä ihminen vaan osaa olla. Että onko sitä niinku pakko jotenkin niinku aina ottaa kaikki asiat kauhean vakavasti. Ja mä olin silleen, että ihmisillä on erinäköisiä suhtautumisia eri juttuihin. Että itse esimerkiksi on kattanut Seven Deadly Sinsia ja miettinyt sen filosofiaa, jota on yllättävän paljon ottaen huomioon, että se on fanservice anime. Mutta tässä tavallaan näkyy just se, että ihmisillä on tosi erilaisia suhtautumisia esimerkiksi magiikkaan, ja tää osittain on semmonen, että Poskiparta nosti tässä esiin myös tämän näyttelijäpuolen, että hän näkee, että hän on esiintyvä taiteilija, niin hän näyttelee taikuria, ja se on vähän saman tyylistä kuin jos on, sanotaanko, näyttelijä, joka nyt sitten näyttelee jotain pankkirosvoa tai gangsteria, niin kaikki tietää, että ei se ole niin kuin gangsteri oikeassa elämässä tai muuta tämmöstä. Ja nämä on aika hauskoja ajatuksia, koska tämä on aina vähän se, että mihin sä muokkaat ja mistä näkökulmasta sä asiaa katsot. Että jotkut esimerkiksi näkee, että kaikki taikurityö on silmän kääntämistä ja sitä kautta huijaamista, että ihmiselle annetaan mielikuva jostain ja sitten sitä ei tapahdu. Ja sitten toiset taas jakaa hirveän vahvasti sen eron, että sä olet huijaaja ja taikuri yhdessä vasta siinä vaiheessa, jossa esimerkiksi teet aliluonnollisia tekoja ja väität, että ne johtuu yliluonnollisista syistä tai muusta vastaavasta. Tämä jottelu itselle tietysti tärkeä, koska jos on pentestiä tekemässä, niin käytännössähän se on vähän niin kuin murtohommissa olisi, jolloin se meininki on oikeasti se, että mulle on tosi tärkeää se, että kun ihminen tiirikoi, niin se ei välttämättä ole paras. Että on hyvin tärkeää erottaa toisestaan penetraatiotestaajan ja varkaan ero. Et sama juttu ja sitten tiirikoinnissa, jos joku avaa jotain lukkoja, niin se voi olla laillista ja asiallista tai se voi olla hyvinkin asiatonta. Mutta samalla tässä näkyy vähän semmoinen tietty monomania ja semmoinen, että ihmiset jumahtaa semmoisiin tiettyihin näkökulmiinsa. Ja sitten on hyvä ottaa tämmöistä filosofisempaa aihetta Wittgensteinille. Kielen rajat olivat maailman rajat. Ja tämä johti ajatuksiin kielipeleistä. Ja tavallaan siitä, että aina kun me puhutaan, niin se on maailman kuvasta kiinni myös. Eli eri maailmankuvilla on eri kielipelit ja näin päin pois. Ja tässä näkökulmassa on aika mielenkiintoista huomata, että miten se menee ainakin niin, että tosi monelle ihmiselle se oman maailmankuvan moralistinen hyväksyntä ja vastustus pakottavat muodostamaan näkemyksiä muiden mielipidesisällöstä. Ja se on hyvin irrallaan näiden muiden ihmisten omista sanomisen sisällöistä. Ja tästä hyvän esimerkin saa, kun katsoo tätä tällaista tuoretta Twitter-pahastumista, jonka ytimessä on tämmöinen lääketieteellinen hypoteettinen ajattelu, jossa ensin ajatellaan, että mitä jos me ajatellaan, että raskaus on jotain muutakin kuin toivottu asiantila, että sen lisäksi, että moni haluaa tulla raskaaksi, niin osalle se voi olla ongelma, ja miten se tarkoittaa sitä, että sitä voidaan silloin ajatella tällaisena asiana, joka pitää hoitaa, ja miten tässä näkökulmassa suurin osa raskauden hoidosta on oireiden hoitoa, ja sitten sen raskauden voi parantaa lähinnä synnytyksellä ja keisarinleikkauksella ja sitten tietysti abortilla. Ja tästä on sitten paheksuttu ja pahastuttu hirvittävästi, ja se sävy tosiaan oli vähän semmoinen, että ihan kuin joku nyt tässä olisi jotain
hemmetin jälkiaborttia ehdottamassa tai jotain muuta vastaavaa. Ja tietysti tämä jälkiaborttikysymys on hauska, koska sekin oli tällainen filosofinen, hypoteettinen kysymys, mikä lähti tällaisesta, jos asiat määritellään niin ja näin ja noin. Ja mun mielestä nämä on aina ihan hauskoja, että jos meillä on joku tommonen lääketieteellinen pohdinta, joka lähtee silleen, että jos me määritellään tämä asia tällä kautta, niin sitten asiat rupeaa näyttää aika hassuilta välittömästi. Et mun mielestä on ilahduttavaa, että tiettyjen premissien ehdoissa niin raskaus muuttuu sairaudeksi ja siinä tilanteessa siittiöt on patogeeneja. Kind of funny thinking, right? Et siis mun mielestä terve ihminen niin kuin ymmärtää, että jos on ehtolauseita ja muita, niin sitten ne seurausajattelut on jotain. Mutta moni ihminen selvästi kokee kaikki tämmöiset tosi negatiivisena just sen takia, että niiden päässä on se ajatus siitä, että mitä raskaus on, ja sitten niillä on se maailmankuva jostain perhefilosofiasta ja siihen liittyvästä moraaliarvosta mukana. Ja sen takia, jos joku esittää hypoteettisen, jos raskaus on sairauden tila ajatuskokeen, niin siihen me reagoidaan semmoisella tavalla, kun tässä nyt oltaisiin hirveästi jotain toimenpiteitä tekemässä. Ja tämä ei ole todellakaan mitenkään ainutkertaista, että tämä tuntuu olevan semmoinen ilmiö. Ja tässä kaikkein ytimeen menee tietenkin tulkinta, ja tässä joku voisi sanoa, että esimerkiksi minä olen tästä erittäin hyvä esimerkki siinä, että jotkut kristilliset tahot ovat minua syyttäneet kenties ihan ansiostakin siitä, että kun he tulevat uskovaisena minulle puhumaan, niin se tapa, millä mä tulkitsen sen, että mitä ne sanoo, niin se tuppaa menemään aina sen negatiivisimman mahdollisen tulkintaviitekehyksen mukaan. Et mä niin kun odotan, että ne tekee pahaa, ja sitten mä mietin, että miten se, mitä ne sanoo, niin voi olla jollain tavalla paha. Ja sitten kokee, että niiden ajatuksia ja sanomisia vähän niin kuin väännetään korkkiruuville, koska se ei vastaa sitä, mitä ne tavoittelee, tai välttämättä edes sitä, mitä ne niin kuin oikein sanoo. Ja tämähän on luonnollisesti semmoinen, että tämä ei voi olla laittamatta Seven Deadly Sinsin yhteyteen, kun se on kerran tullut tässä videossa jo aiemmin mainittua. Sillä siinähän on monesti isojakin konflikteja, ja niiden ydinhenki monesti on se, että ihmiset ovat väärin käsittäneet jotain jostakin ja eivät ole ymmärtäneet jonkun sanomisen syvintä merkitystä ja sisältöä. Eli se sarja on täynnä niin sanottuja tarpeettomia konflikteja, jotka saattaa olla hyvinkin mahtipontisia ja massiivisia. Ja niin sanan ei just se, että ihmiset tahtoo hyvää ja sitten ne tekee asioita ja aina sitä omaa intentiota ei tule hyvin sanoitetuksi. Ja sitten ihmiset väärinkäsittää ihan vilpittömästi. Ja sitten se sopu pitää löytää sieltä jostain sen konfliktin alta. Kai se on aika kaunis viesti. Että yritetään löytää jotain, jossa nyt ei ihan hirveästi tahalleen väärin ymmärretä jatkuvasti. Ja tästä väärin ymmärtämisen synnyttämästä kohinasta niin päästään aika suoraan tämänpäiväiseen kohinaan, jossa on aika isosti puhuttu euroviisuista. Euroviisuthan on tavallisesti vähän semmoinen yhdistävä hömppäjuhla, jossa on hömppälauluja hömppämusiikeilta. En ole vuosiin oikein jaksanut seurata euroviisuja. Ja yleisesti ottaen minulla on vähän semmoinen ajatus, että Israel euroviisuissa, niin se on maantieteellisesti vähän erikoinen ratkaisu, mutta samanaikaisesti mä oon ymmärtänyt, että ei tällaisilla asioilla nyt hirveästi ole väliä. Ja näin ollen esimerkiksi tässä polarisoituneessa tilanteessa, niin en millään nyt keskustele tällaisista asioista sen takia, että siitä tulee vääriä johtopäätöksiä. Että tavallaan siitä, että sulla on sellainen ajatus, että on se vähän hupsua, että euroviisussa on Israel, kun se ei näin niin kuin maantieteellisesti kuulu Eurooppaan, niin siitä nostetaan tämmöinen isompi kysymys siitä, että kuuluuko se sitten henkisesti. Ja en halua, että minua vääristellään tahallaan tällaiseen, joten en lähde siihen. Mutta tässä kääriäkohussa on hyvin selkeä rakenne ja tavallaan se väärinymmärrysten ketju voidaan tiivistää yhteen kuvaan. Ja mä selitän, että miten tämä on oikeastaan ainut tapa kuvata tämä tilanne. Eli käytännössä tilanne oli se, että kääriästä otettiin tämmöinen video, joka jaettiin sosiaaliseen mediaan ilman hänen lupaansa.
Ja hän sitten sanoi, että hän ei ole mitään lupaa tähän antanut ja hänestä ei ole mukavaa, että tällaisia politisoidaan, ja hän näkee, että tässä ei ole kysymys mistään poliittisesta statementista. Ja tämä nosti sitten semmoisen suuren tuomitsemisrykäyksen, jossa nyt sitten kääriä on tosi paha. Niin kuin oikeasti. Sitten se oli se näkökulma, että pelkuri. Ja me nähdään tavallaan se, että kun meillä on kääriä, joka on sitä mieltä, että tämmöistä ei-julkaistavaksi tehtyä materiaalia ei ole hyvä levittää julkisuuteen, niin se väännetään poliittiseksi kysymykseksi. Ja sitten me nähdään suoraan näistä kääriän omista ulostuloista, että hän ei tykkää siitä, että tätä kohtaamista politisoidaan. Sitten meidän täytyy ymmärtää, että missä vaiheessa kohua tämä tiedotus on tehty. Mitä ennen sitä on tapahtunut. Me nähdään tuosta aika suoraan se, että siinä ei suinkaan kääriä valita, että häntä on tappouhkailtu tai muuta, mikä on nyt semmoinen, mihin se on kääritty. Että kääriä on pelkuria tai puu tappouhkausten alla. Mutta kukaan ei pysty antamaan niitä tappouhkauksia, joita tämä kääriä mukamas olisi saanut ja muuta. Ja kun itse sen sijaan selaan Twitteriä, niin se vanhempi materiaali koostuu siitä, että Israelin ystävät näkee, että tämä on poliittinen kannanotto, että hän on yhdessä Israelin edustajan kanssa. Joten sanoin, me nähdään tästä se, että ensin on kuvattu video ja se on levitetty nettiin ilman hänen lupaansa. Ja sitten tämmöiset ihmiset, jotka haluaa politisoida asioita, jotka eivät sinällään ole poliittisia, ovat politisoineet tämän vuodetun videon. Ja jos ei pidä siitä, että omaa pärstää ja omaa minua politisoidaan ja liitetään johonkin, joka ei kuulu asiaan mitenkään, ja haluaa, että tämmöistä ei-luvan kanssa jaettua videota ei leviteltäisi, niin ratkaisu on se, että pelkuri, levittäkää. Ja me niin kuin nähdään se, että oikeastihan tässä kohun takana ei voi olla joku semmoinen, että palestiinalaiset ovat nähneet uhkailuja tai muita tällaisia. Ja me niin kuin nähdään se suoraan siitä, että mitä se kääriä on sanonut, mitä tässä on tapahtunut. Ja ennen kaikkea todisteita vastapuoleen ei ole tullut. Mä olen niitä oikein udellut ja tivannut ja muuta. Ja tässä tietysti joku voi lähteä tällaiseen pälvemeininkiin ja selittää, että vaan tyhmät on nähnyt sen videon levittämisen poliittisen alun perin. Mutta käytännössähän nämä on näitä tällaisia kristohihuleita ja sitten ehkä tämmöisiä äärivasemmistolaisia, jotka tähän on tarttunut. Ja kun me mietitään sitä, että onko ne tyhmiä, niin oikea vastaus on, että todennäköisesti. Mutta tarkoittaako se, että ne on idiootteja ja jotenkin moitettavia ihmisiä, että tällainen politisoitumiseen liittyvä riski olisi jotenkin niin kuin olematon ja nolla ja kaikkea? No ei. Eli tavallaan tässä menee just se, että vaan tyhmä ihminen tulkitsee A-sta B:n. Niin se on triviaalilla tavalla totta. Monesti tämmöisissä politisoituneissa tilanteissa haaste tavallaan on se, että kun susta levitetään ilman sun lupaa joku tällainen video, joka politisoidaan väkisin, että nyt se on joku pro-Israel-kannalta. Mitä se ei ollut, se oli vaan ihmiset on keskenään. Ja se on ihan ok. Niin se, että se on värjätty jotain poliittiseksi. Ja sit tarinoissa leviää, että siihen liittyy tappouhkauksia. Niin tavallaan se henki on se, että kääriän pitäisi jotenkin vaan niellä paska ja kestää ne tappouhkaukset. Eli tällainen pikkuporvarillinen kaveri haluaa katsoa ja jakaa pro-Israel-myönteistä politiikkaa. Ja tätä ei saa estää mikään. Ja ihmisten on vaan valmis niin kuin ottaa vastaan tappouhkailuja ja omaa henkilökohtaisen terveyteen liittyviä uhkia näiden ihmisten takia. Niin kuin oikeesti. Mitä vittua? Ja tämä on mun mielestä niin kuin hyvä kuvaus siitä, että miten tämmöinen oikeistopolitiikka näkee politiikkaa ihan kaikessa, maalaa sitä ihan kaikkeen, politisoi kaiken väkisin ja itkee sitten sen jälkeen, kun ihmiset ei vaan niin kuin myönny ja anna niille resursseja siihen niiden politisoimiseen. Ja muiden on kannettava riskit. Ne vaan saa huutaa ja levittää asiaa, mutta muiden täytyy sitten kantaa riskit siitä, että joku äärikristitty suuttuu jostain, että ei suostu levittää jotain Palestiina-kuvaa tai muuta, mikä niin kuin tässä nousee niin kuin vakavasti niin kuin esiin. Niin en mä niin kuin ymmärrä, että miten me eletään tällaisessa maailmassa, missä ihmisiä näin tarkoituksella väärin tulkitaan. Et jos sä sanoit, että ei ole kivaa, että minusta netissä leviää joku tällainen backstage-video, missä olen paidatta ja sit sitä on politisoitu ja älkää jakako sitä. Niin tää on jotenkin niin kuin kohtuuton pyyntö ja vaatimus ja tää on jotain tällaista Palestiinan mielisyyttä ja jotain tällaista ylemmäistä pahuutta ja pelkuruutta.
nämä on varmaan niitä ihmisiä, jotka ylitulkitsee merkityksiä näihin Palestiinan vapautusiskulauseisiin. Siitä huolimatta, että Netanyahu itse on käyttänyt sitä samaa lausetta. Ja se ei ole varmasti tarkoittanut yhtään mitään sen kummempaa. Ja tämä Israel-kriisi on tavallaan hyvä esimerkki siitä, että miten tahallisella ja tahattomalla väärinymmärtämisellä päästään pitkälle. Osittain sen takia, että ihan helvetin moni ihminen ansaitsee sen pälveen leiman. Ja merkittävä osa politiikasta, onneksi ilmeisesti tällä hetkellä laskeva määrä politiikasta, tehdään sillä asenteella alusta loppuun. Että jos persut esimerkiksi mietitään, että millä ne toimii, se niiden poliittinen peli. Mitä se on ollut se niiden populismi? Mitä rakenteita siinä on käytetty? Niin, joo, se on just sitä, että joku sanoo A, me tulkitaan B ja sitten huudetaan helvetisti. Että vedetään johonkin filosofisesta artikkelista, jostain jälkiabortista vedetään siihen, että tämä on niin kuin todellinen asia ja sitten niin kuin moraalinen hyvä ihminen lähtee antamaan tappouhkauksia ihmisille, jotka tekee filosofisia ehtolausekeskenaarioita. Et joku tekee hypoteettisen, kun asiat määritellään näin, niin siitä seuraa B, niin jotkut ihmiset, ne haluaa tappaa vauvoja. Ja sitten hyvyys on sitä, että tappouhkaillaan niitä ihmisiä, joiden väitetään. Että ensin vääristellään ja sitten niitä on ok uhata. Sitten tässä on tavallaan kysymys. Ja se on oikeastaan aika silmille pistävää, että meillä eletään tämmöisessä kulttuurissa, missä se monomania on tosi voimakasta ja semmoista, että oikeistolainen tajuaa sen vaan, kun vasemmistolainen kritisoi vasemmistolaisia. Meillä on ollut nyt näitä kuvankaappauksia näissä menneistä kirjoista, joissa tämmöiset vasemmistolaiset poliitikot kertovat turhautumisestaan niin sanottujen marksilaisten ja muiden vastaavien dogmaatikkojen kanssa. Et miten sen oman puolueen etuakaan ei ymmärretä, kun se maailman raja on sen oman dogmatiikan raja. Mutta samanaikaisesti me nähdään, että meidän keskustelu on täynnä sitä, että ei voida ymmärtää, miten joku voi olla erimielinen oma itsen kanssa. Että ei niin kun vaivauduta edes ymmärtämään sitä, että minkä näköinen looginen kalkyyli siellä takana on. Mikä on mun mielestä aika surullista, koska esimerkiksi minä, niin mä tiedän aika hyvin sen natsien rotuopin ja mä tiedän, että minkä näköisiä ajatusketjuja siellä on takana. En hyväksy niitä, mutta ymmärrän, että mitä kautta ne on sen maailmankuvansa itse määritelleet niiden omilla ehdoilla. Ja tää tavallaan ylittää sen, että kun me katsotaan ihmisten argumentteja, niin kyllä me niistä argumenttirakenteista voidaan joskus sanoa, että hei, sä ajat semmosia asioita, joita sä väität, että sä et aja. Mutta tää menee siihen, että vastapuolen sanomiset väännetään. Ja mun mielestä tää on niin ilmiselvä, että on tosi tyhmä sellainen ihminen, joka niin sanotusti lähtee vääntämään näitä joelta merelle iskulauseita siitä huolimatta, että ne on joku tällainen muoti. Koska jokainen ihminen tietää, tai hänen pitäisi tietää, että millä tavalla tämä lause tullaan väärin tulkitsemaan. On toki aivan selvää, että kun sä kuuntelet jotain Palestiina-mielenosoittajia, ja sä kuuntelet, mitä ne sanoo, ja sä kysyt niiltä suoraan, että kannattaako ne esimerkiksi jotain Hamasin tekoja, niin sä kuulet hyvin nopeasti, että ei sieltä ei oikeastaan juurikaan löydy semmoisia ihmisiä, jotka oikeasti niin kun näkeisi, että Hamas on hyvä tai jotain tällaista. Ja että kukaan niistä ei tavallaan aja sitä Israelin tuhoa. Ja vaikka ajaisi, niin siinä on mitään potentiaalia. Ja samanaikaisesti meillä on tämmöinen hyvin outo tilanne siellä Israelissa. Että Bushan aika hyvin kuvaskin, että siellä on tällä hetkellä kiemurtelua niin paljon, että käytännössä siellä Israelin valtio on sanonut, että minä ammun tuon lapsen ja sitten ihmiset sanoo, ei, se on vasta ladannut sen aseen, että ei se ole vielä ampunut sitä, niin ei voida puuttua ja näin edespäin. Eli nämä kannanotot tavallaan on hyvin kikkailtuja sillä puolella. Ja silti mä niin kuin näen, että se on aika outoa, että miten iso osa tämmöisistä oikeistolaisista toimijoista ihan vakavasti saan ajattelee ja kuvaa, että jos joku sanoo, että joelta merelle, niin sen täytyy tarkoittaa, että halutaan tuhota koko Israel. Et kuvataan vaan se, että joo, se viittaa se joelta merelle, viittaa tota aluetta ja siinä välissä on koko Israelin valtio. Ja sitten ajatellaan, että se, että palestiinalaiset on vapaita joelta merelle, niin mikä se ongelma se on? Et ei se tarkoita sitä, että Israelin valtio tuhotaan. Ne on kaksi vittu ihan eri asia.
Ja tavallaan näiden väärin ymmärtäminen on jossain määrin tahallinen tai puolitahallinen taiteella ja näillä ihmisillä. Että sillä ajetaan sitä omaa agendaa keinolla millä hyvänsä. Ja se näkyy oikeastaan siinäkin, että joskus jos ylitulkitaan tai ei suosita näkemään mitä vastapuoli ajattelee, niin joskus nämä systeemit menee aika hupsuiksi. Eli tässä oli esimerkiksi tämän päivän tämmöinen suuresti jaettu video semmoisesta suomalaisesta tilanteessa, missä tyyppi tappo uhkailee ihan eksplisiittisesti videolle naamaansa näyttäen, ja siinä on hyvinkin rasistista meininkiä. Niin me nähdään se, että se alkaa talouspoliittisella kannanotolla, että sä et ole töissä. Oletuksenahan tähän ei välttämättä aina ole rasistinen, mutta tässä yhteydessä se on rasistinen lausunto sen takia, että me nähdään, että se henkilö ajattelee, että se on tollaista ja tollaista rotua, joten se ei voi olla töissä. Jolloin hän tunnistaa työttömyyden ihonväristä, jolloin kaikki työttömyyskritiikki, mitä tämä tyyppi esittää tälle kaverille, niin se on rasistista. Ei se tarkoita tietenkään sitä, että jos valittaa jostain työttömyyskorvauksesta, niin se välttämättä aina on rasistista, mutta konteksti. Ja se kaveri vahvistaa sen itse sen näissä omissa lausunnoissa, ja se on hyvin räväkkää materiaalia. Ja kun me katsotaan, minkälaista puolustuspuhetta se saa, niin eihän siinä mitään rasismia ollut. Nämä on tavallaan kuvaavia, että jos noissa ei enää rasismia, niin okei, näille ihmisille mikään ei ole rasismia. Se on näin yksinkertaista. Eli näille rasismi ei ole mielekäs konsepti, koska mikään ei voi täyttää näistä ihmisten rasismin määritelmää, mikä johtaa jatkokysymykseen, miten pahoja noi on, kun ne joutuu uudelleen määrittelemään rasismin niin uusiksi, että mikään ei ole sitä, että ne itse ei olisi rasisteja. Siitähän siinä todennäköisesti on kysymys. Että jos sulla on tarve noin niin kuin kiistää, että tuollainen toiminta on rasistista millään tavalla, niin se vähän haiskahtaa oman pesän siivoamistarpeelta aika kovastikin. Ja tää on tämmönen surkea pikku asia, mikä meillä on. Se, miten naurettavaa se tavallaan on, että jos joku huutelee rasistista huutoa ja se on videolla ja se on valtamediassa asti näkyvissä ja sit ihmiset, että eihän tuossa ole mitään rasistista, niin siinä tulee vähän sellainen samanlainen olo, kun kuuntelis Korholaa, jonka ulostulot Rysky Riihiläiselle imitoi parodia vitsejä. Onhan se vähän semmonen vittu, ne on tyhmiä. Mut samanaikaisesti, joo. Ja iso osa politiikasta tehdään tyhmien ihmisten kautta, ja ne tyhmät ihmiset, jotka tekee ääliöjuttuja, niin ne tuppaa olemaan myöskin niitä, joilla ei välttämättä ne impulssikontrollit pysy parhaalla mahdollisella tavalla kurissa, ja ne voi olla jopa riski muille ihmisille sen takia. Että tavallaan semmonen tyyppi, joka ihan hirveästi kohkautuu, niin me tiedetään, että se pahiten kohkautuva porukka on se porukka, joka tekee niitä noita vainoja. Se vaan menee näin. Että tavallaan se, että on tyhmää päätellä X, niin se tarkoittaa sitä, että me voidaan ohittaa kaikki X:ään liittyvä keskustelu, koska ei meidän tarvitse päätellä.